Tuolla siellä. Joo, broidis. Hei. Ollaan saanut meidän kanssa stadista. Me ollaan stadista. Joppailee sulle uusi outfit. Me käydään chiikaa, me mennään... Tenga haluaa nähdä sellaista videoa, missä mä chillaan stadissa. Ne koppailee juttuja. Nyt me mennään kattoo löytyykö mistään mitään juttuja. Mitä mieltä sä oot, kun mä ostin Wingsia ja sä oot dietin? Ugen valinnat, part 1. Editoi tähän silleen psh. Me ollaan tällä hetkellä My Favorite Things täällä Helsingissä. Ja tää on meidän kauppa me tultu. Tiedetään vähän mitä täältä löytyy. Tää paita. Meitsi dikkaa. Tämmöset tosi simppelis. Tää on vähän semmoinen mitä mä ehkä haluaisin koppaa itse. Tää väri. Mikä tää väri? Kermaa. Se ei näy tästä, mutta tää on aika kermanen. Ota. Näkyisikö paremmin? Kyllä te tiedätte miltä kerma näyttää. Stussi, tää on oikeesti tosi makee. Mä en vaan tiedä, pystyn pitää tämmöstä puhtaana mä oikein. Mä oon halunnut tällaista fleeceä pitkään. Tosi simppelit, hyvät värit. Mä tsiikasin tota samaa itekin. Tää on oikeesti tosi makee. Nosta pikkasen vielä, tulee valot paremmin. Tää on ehkä semmonen mitä voisin tulla joku päivä hakemaan. Mä en varmaan nyt tänään ota tätä messiä, mutta sitä on oikeesti yksi hienoimpia fleecejä, mitä mä nähnyt pitkään aikaa. Ja Supreme just tiputti. Ne ei ollut hirveen hienoa, tää on makea. Täältä ei lähde nyt tällä kertaa mitään messiä. Täällä oli itse asiassa nääkin. Ja mä koppasin vähän aikaa siitä. Jos mä en ois kopannut näitä vähän aikaa, mä oon kopannut näitä nyt. Koska SV tekee paluuta. Tai siis Dunkit tekee paluuta. Tulkaa nappaa näin kun nää myy loppuun. Mennään nextikoon. Äijälle sopis toi. Suosittelen. Näytähän intoa kuvaa. Tää on oikeesti leijä. Pystyisit käyttämään? En mä kelasin, että mä kokeilen vähän uusia aluevaltauksia. Ois taas pitkä hieno taas makea. Eikä tää oo tässä. Tää uffi. Me eikä käynyt käytä uffissa. Tää oli huono. Odotinkin tässä on saunamiehen valinta. Nike React 55. Mun valinta on tuolla takana päin. Se vikkaa tästä niin paljon, että se ei muuttais mitään tästä. Älä huijaa, nyt mä pöllin tän sun kamera. Tää on se mun valinta. Tästä. Se on mun valinta. Kattokaa toi. Siis harvoin näkee midis näin hyvää laatua. Oikeesti Saunamiehen valinta. Saunamies näyttäminen. Mä yllätyin oikeesti positiivisesti. Jos sulle ei varaa ostaa Pine Greeneä. Nää on 130. Tää on oikeesti tosi hyvä vaihtoehto. Tässä on eri matskuu, totta kai siis eri, että tää on vähän matampi. Tää ei oo niin kiiltävä. Ja totta kai eri väriset nää toeboxit ja näin mun mielestä. Eiks niin mun mielestä? Mun mielestä siinä on musta toebox. Joo. Muuten tosi hyvä pick-up. Jos joku tää kaupasta pitäis ottaa mukaan, se on tää. Tää oli... Mä en niinku ihan ymmärrä tätä sun valintaa. Siis... Mä tiedän, että mä sanoin, että ne SB:t oli Sneaker of the Year, mutta oikeesti tää on yksi semmonen, mä oon jotenkin lämmännyt näille niin paljon. En pysty tähän. No tää on ainakin, mutta siis mulla on oikeesti paha mieli. Mitä nää tekee alennuksesta? Mitkä nää on? Kato itse. Eiks nää just dropannut? No joo. Ice Blue pohja ja kaikki. Ne on tässä hyvä. Se on tää koko. Se on tää koko. 7. Tulkaa nyt helvetti hakemaan. Kello on se Shafalo 7. Ei, Shafalo 7 mun mielestä. Safa, jos katot tätä, niin tulkaa nää pois. Mun mielestä Shafalo 7. Shafalo on siis semmonen naisten koko. Hyvä, että saatiin tuolta otettua noita kenkiä, koska tuolla on vaan... Alright, eli tässä vaiheessa me ollaan käyty jo Taffi, Uffi, tai valaistus ihan sekä. Uffi. Taffi, Uffi, MFT. Mentiin tietyn kaupan ohi, niin Union sä olet Five. heti puhua puffaamisesta. Siis, eikö se oo sinä, jonka piti käydä siellä? Kaverin puolesta kysyn. Eli nyt Beam Hilliin, kattooks siellä JC Saunamiehelle
Se on pitkään halunnut JC:ssä. No yhdet jo löytyy, niin pitäisi saada toiset. Sanoit, että kyllästyi noihin Nikeihin. Se on Team Adidas taas. 2019. Eli käydään kattoo, mitä sitä valaistusta teet. Kato, ihan sikappimme. Kesä hei. Kesä hei. Mut joo, eli Beam Hilliä, sit vielä ainakin Beyondia ja sit Sale jonnekin himaa tai syömään. Beam Hillistä löytyy vielä Kalamasasta. Track Pantsia, käykää kattoo. Mulla ite yhdet tollaista jo, niin mä en niitä koppaa. Mulle riittää ne yhdet, koska ne on vähän fittaa oudosti, mutta ne on oikeesti tosi mukavat. Suosittelen kyllä niitä, jos ei oo vielä niitä. Beam Hillistä löytyy vielä Nike React Element 87. Löytyy tässä. Kerro vielä se ero niille. Löytyy tässä Agva. Ai mitä ero on 87 ja 55? 55, kuten näette, näistä ei näe läpi. Nämä on halvemmat ja eri matskuu. En ole ikinä kokeillut 55 jalkaa, mutta 87 on vahva suositus. Kävin itse asiassa ostaa nää täältä just droppipäivänä. Kävin. Mä vähän kuumottiin, että nää olisi myynyt loppuun, mutta näitä on näköjään vieläkin täällä. Tosi, kokeile kun kevyt. Ei se paina mitään. Mä tykkään oikeesti tästä kevyydestä. Mitä sä sanot? Mä tykkään siitä, kun noista näkee läpi. Mitä sä sanot niinku UB ja tän matskuun? No kun mä en tiedä, kun mä en ole vielä päässyt kunnolla testaamaan nyt, kun ei oikein ollut vielä keleä. Ei ollut keleä vielä. Hyvä mun sanoa, en mäkään. Tässä on kans. No oikeesti leijät. Se polvi, papukaijan karva. Tsiikaat tätä kunnon lähäriä. Tää ei oo torika. Aitoa. Jos sä oot 60 plus nainen, niin sit... Häh? Hei, ne oli tässä. Nää karhut oli siinä. Nää karhut on kyllä makeet. Mulla ei yhtäkään pari vielä. Mitä mieltä? Eikö näytä vähän Converse ja Bathing Ape yhteistyötä? Kuvaaks sitä hyvin mun näin? Bathing Ape, mutta ei tää on ihan perus Converse-malli. Ei oo kovin kallis varmaan. Varmaan joku 90. Tää vois olla kyllä. Ihan helposti Bathing Ape yhteistyötä. Nää on makeet. Mä oon saanut tästä eri väri. Se minkä se Kitin perustaa, mikä se nimi on se Kit perustaa? Kit perustaa, mä en muista sen nimeä. Ei. Mut se teki Addukai näistä. Semmoista vihreät, ne oli just leijat. Näin on ne mä haluaisin. Pakko. Mä ite niinku fiilaan näitä, mut jos joku on näitten perään, niin Beam Hillissä löytyy myös Raf Simonsia. Mitä mieltä sä oot näistä Raf Simonsia? Mä en osaa oikein sanoa. Mä en ehkä, ei oikein omaa Globoa mahtus. Mun mielestä niinku tää, ei tää väri, mutta siis tää malli on mun mielestä hienompi sen kuin se, missä on se takaosa, se irrotettava. Mä en oikein niistä fiilaa yhtään. Nää on jotenkin tosi randomin tästä näistä. Niin näkee läpi. Niin näissä on reikiä. Beam Hillissä on hyvä se, että täällä on tosi paljon eri merkkejä. Täällä on just semmosiakin, mitä sä et pakosti peruskeittikauppoista löydä. Ja sit täällä ei taas ole niin paljon sitä skeittikamaa, että tää on vähän enemmän semmonen... Täällä on enemmän semmoista niinku kaikille jotain mun mielestä. Koska täällä on perusaddut tällaiset. Sitten löytyy myös Acne, löytyy Neighborhoodia, löytyy vaikka mitä. Et just nähtiin tuolla Raf Simonsia. Sitten täällä on myös niinku hypempaa eli JC tällaisia. Tosi laaja valikoima kaikki Gledio, Calvin Kleinia. Löytyy jopa Y3, Addu Y3. Sit kun targettiin noin. Mitä mieltä? Täällä näkyy tää Acne logo. Nää ei mun mielestä oikeesti olisi rumat. Mun mielestä nää on ihan semmoista mitä mä en ite ehkä vois... Mitä sä fiilaat ite tarroista versus nauhoista? Siis mä haluaisin joskus ne... Tai nauhoittomista Nike kengistä. Janoskin. Ne Velcro. Niitä mä en löytänyt mistään. Ihan Connorin Revenge Stormit on mageet, mutta en halua maksaa niistä niin paljon, koska ne on periaatteessa vaan vanssit. Ja ne vanssin Velcro on myyty loppuun kaikkea, että ne mä haluaisin kanssa. Eli dikkaan joissain kengissä, mutta niinku rajas kaikella. Ei todellakaan kaikista näitä hyvää. Sitten mennään vielä tänne. Täällä on. Jos joku haluaa tää Bathing Ape amerikkalainen jalkapallokypärä, niin sekin löytyy. Ja Dr. Martens siellä. On todella hintaa. Mun mielestä tää on joku ihan jäätävän kanssa. Mä en muista näitä hintoja. Paljon tuo kypärällä oli hintaa? Se on 650. Eli 650. Tulkaa hakea pois. Se on 650 löysää ja haluu flexaa kentällä, niin... Haluu suojaa pää. Miks se? Ei kai siinä. Mitä mieltä sä oot tästä?
kieltämättä. Sano sä tiedät paremmin. Mikä se oli se eka näistä? Mikä se Se Wave Runneri. OG. Mä voisin käyttää niitä. Mitä, No doubt. mitä toi? Käyttää niitä. Toi colorway. Vähän please. Ei oikein toimi. Joillekin mä voisin kuvitella toi jalkaa, mutta ainakaan itellä. Tää on enemmän tämmönen naispainotteinen. Tää on vähän tällainen peachy. Muuta kokonaan harmaa. Siinä on enemmän persikkaa, niin sit se toimisi vähän paremmin. Ai enemmän persikkaa? Joo. Mun mielestä tää persikka on vähän semmonen... Tai semmonen niinku CV, mikä tää on semmonen rauhallinen mimmien väri. Ei tää kyllä pahaa siis mun mielestä. Siis J700 parhaimpia jeans. Saahaakin siis. Myönnä, musta huppari esittää. Toimii. Mä en tiedä mikä näistä niinku purkkaväreistä. Äijää kyllä cheap. Ale. Halpa jätkä. Nää on leijat. Mitkä sä nappaisit tästä hyllystä? Tästä hyllystä. Se varmaan nää. Tää on CV, on ihan hullu. Mä tykkään tästä Rainbowsta, tästä kärjestä Multicolor. Tai pystyy ite kustomoimaan Nike-sivuilla. Mä en tiedä pystyykö vieläkin. Missä sivulla? Addu-sivu. Eli jos UB olisi vielä niin kuollut kuin se on nyt tällä hetkellä, niin noin menisi saman tien. Täällä on Human Racea vielä jäljellä, jos joku dikkaa vielä. Näitäkin on tullut ihan sikana eri CV, mennyt vähän maku näihin. Ja muutenkin tää pohjaa. Se oli paljon spessumpi jos. Niin oli silloin kun meillä oli ne siniset. Mä myin ne 600 € pois onneksi, koska nyt niistä ei varmaan saisi niin paljon. 600? Joo. Human Racea mulla ei enää oo. Tässä on kyllä mielenkiintoinen CV. Brändiin katsomatta, mutta tää iskee mulle tosi kovaa. Tiedätkö malli? Koska Adidas Falcon. Dikka. jos sulla on silleen vähän karvat huonosti, niin tossa on peili, sä voit katsoa. Siitä näkee pitääks trimmaa. Sanokaa pitääks. Beyondista lähti jotain messiä, mä voin näyttää teille mitä täällä on. Täällä on tämmönen crewnekki, missä lukee monta kertaa parra. Se on tämmönen. Retail oli 140, sen verran maksoi, mutta tää oli ihan aivan magia, mulla oli pakko saada tää. Mä en nyt jaksa laittaa tätä päälle, koska mä oon kävellyt koko päivän, mä haluan vaan makaa. Eli mä otan varmaan kuvan tästä jonkun muun päällä niin tähän johonkin, että näette minkälainen se paita on. Mut shoutout Beyond, mä koppasin tän, shoutout kaikki Helsingin kaupat, missä mä kävin, että mä sain kuvaa siellä, oli hyvä meininki ja näin poispäin. Tykkävideossa oli hyvä, kerro haluatko nähdä lisää tällaisia, kun metsä menee vähän tälleen skidisti shoppailemaan ja näyttää vähän mitä stadista löytyy. Tilaa kanoissa uusi, Mollyke Urhea, ei kai siinä, nähdään taas.